kaikille! Tervetuloa pitkästä aikaa Maineen pariin. Mä oon just lähdössä kouluun ihan kohta. Kello on nyt tasan 20:08, mulla on sieltä koulu. Ja meillä on ulkoliikkaa Ylisuojelua. Ellei saada. Nyt mä lähden kouluun. Mä menen pyörällä ja kello on nyt tasan 7:15, niin mulla on aika hyvin aikaa, joten voin rauhassa pyöräillä kouluun. Mä tulin pääkästi koulusta, kello on nyt 2:30. Ja me ollaan lähdössä mun kahden kaverin kanssa kirjastoon. Sinne on matkaa noin 8 kilsaa, niin me pyöräillään sinne ja sit ollaan siellä kirjastossa ja tälleen, mut joo. Mä ollaan nyt Ainan kanssa ottamassa IG-kuvia, mä voin ottaa niitä kuvia tähän, mitä me otettiin ja mitä mä julkaisin mun IG:seen. Ja mun IG on siis tämä. Mä olen polkemassa nyt Ainan kanssa, missä Aina näkyy tuolla. Ainan kanssa seuraava kohteessa sinne joku parikymmentä metriä eteenpäin. Näyttää tältä. Ja mä siis huomioon tästä kirjastosta, kun mä harjoittelin vaan niinku perusenkkua tällaista. Ja joo, ei mitään se ihmeellisempää. Saavuin vähän aikaa sitten kotiin ja nyt mä juon kakaota ja leipiä ja näyttää tosi jäljeltä. Okei, mä en eilen kuvannut tolle videolle kovin mitään järkevää lopetusta, ei selitystä, mut nyt mä tänään kuvan sen. Elikkä kiitti kun tätä videoon, muistakaa laittaa peukuttelusta tälle videolle ja tilata mun kanava. Niin joo, nähdään seuraavissa videoissa. Moikka!